mun nimi on Iina ja tervetuloa mun kanavalle. Ihan ensimmäisenä mun on pakko sanoa, jos mä näytän jotenkin väsyneeltä, niin se johtuu siitä, että mä oon väsynyt. Mä olen ollut töissä viimeiset 4 päivää. Tänään on mun ensimmäinen päivä pois töistä. Tällä videolla aloitetaan mun uusi YouTube-videosarja Lääkishaku Diaries. Tässä sarjassa tarkoitus olisi jakaa mun fiiliksiä haun aikana, ajatuksia, tunteita, kaikkea maanantavan väliltä, miten mä suunnittelen, mitä materiaaleja mä käytän, miten mun suunnitelmat toteutuu, ihan mitä mä vaan keksin. Ja te saatte toki laittaa tonne kommentteihin tai mulle Instagram-direktissä ehdotuksia, ideoita ja toiveita, mitä te haluatte tähän sarjaan. Mulla ei ole vielä ihan tarkkaa suunnitelmaa, että minkälainen tästä sarjasta sit lopulta tulee, mutta I guess aika näyttää. Tässä ekassa osassa olisi tarkoitus käydä mun opiskeluhistoriaa, viimehakua, mitä mä teen eri tavalla tässä haussa, mitä materiaaleja mä käytän, miten mä suunnittelen mun opiskelut ja minkälainen suunnitelma mulla on, miten mun opiskelut on lähtenyt jo käyntiin ja kaikkea tällaista. Aloitetaan mun opiskeluhistorialla. Mun opiskeluhistoriahan on ollut aika kivinen. Peruskoulussa mä kamppailin tosi paljon koulun kanssa. Mun oli tosi vaikea keskittyä tunneilla. Musta tuntuu, että kun mä luin tekstiä, niin se ei ollut suomea, vaikka se oli suomea, mutta mä vaan en siis sisäistänyt sitä ollenkaan. Ja mä vaan tunsin sen, että mussa on potentiaalia, mutta mä en vaan saa sitä ulos. Sitten mä muistan, että 8. alussa mä olisin, että nyt mä alan panostaa kouluun ja menen lääkikseen. Tai siis menen opiskelemaan lääkäriksi. En tiennyt, että miten se tapahtuu, mutta mä tiesin, että mun pitää mennä lukioon ja mun pitää olla ihan himpskatin hyvä koulussa. Ja mä muistan, että meni ehkä viikko tai 2, niin mä luovutin, koska ei vaan tuu mitään. Mä en vaan saanut aikaiseksi. Mä sit valmistuin 7,3 keskiarvolla yläasteelta ja menin lähihoitajakouluun, koska jopa mun opo sanoi mulle, että susta ei ole lukioon. Ja mä sain sit kuulla sen jälkeen, kun mä pääsin lähihoitajakouluun, niin ihan hirveästi sitä, että sussa olisi kyllä ollut potentiaalia ties minne, mutta sä et vaan viittinyt. Ja mä tunsin siitä tosi pitkään huonoa omaa tuntoa. Sitten mä päätin lähihoitajakoulussa, että mä näytän kaikille ja mä menen ammattikorkeaseen. Ja mulla meni hyvin kaikki alan opinnot. Eli kun mulla oli vaikka työharkka, niin mä sain sieltä 5, eli siis sen parhaan arvosana, mitä on Mikses on. Mut ytot, ne ei edistynyt yhtään. Ja mulle sanottiin, että mä en saa erityisen toin päätöstä, mikä mulla oli ollut koko ala- ja yläaste. Niin en saa sitä amiksessa sen takia, että mä puhun suomea. Niin kun, what? 2 vuoden jälkeen tää mun mä näytän kaikille meidän amkkiin päättyi siihen, että mä lopetin lähihoitajakoulun kesken. Tää oli tosiaan 2022 kesällä tai alkusyksystä ja sitten mä sain elokuussa 2022 ADHD-diagnoosin. Ja mä tosiaan täytin joulukuussa 2022 18, eli mä olin vähän vajaa 18-vuotias. Mä menin sit oppisopimuksella mun iskälle opiskelemaan merkonomiksi, ja olin siellä kuukauden ja totesin, että miksi mä edes opiskelen merkonomiksi. Mä olin jollain 1 oppitunnilla, ja se opettaja koitti vääntää mulle bruttokansantuotetta rautalangasta, ja mä olin silleen, en ymmärrä, en tajua, en tiedä miksi, mitä ei kiinnosta. Joten joo, lopetin sen ja menin takas Burger Kingiin. 2023 keväällä mä olin silleen, well actually I'm not stupid. Ja mä aloitin Espoon aikuislukiossa. Ja tää oli paras päätös ikinä. Mä päätin, että mä näytän kaikille ja mä menen sinne lääkikseen, koska mä ihan oikeasti haluan lääkäriksi. Ja mä muistan, että mulla oli myös plan B-nä opiskella luokanopettajaksi, jos mä en pääse lääkikseen. Mutta se plan B on mennyt jo aikoja sitten. Sitä ei enää ole. Mulla ei tosiaan ollut tällöin vielä ADHD-lääkkeitä, joten sen kevään aikana mä sain suoritettua 1 matematiikan kurssin, joka oli se MAY 01. Ja se meni basically silleen, että mä itkin joka ikisellä matematiikatunnilla, koska mä en vaan siis osannut. Mä en osannut keskittyä. Ja sitten mun luokanohjaaja laittoi mulle viestiä kesällä, että nyt Iina sun pitää skarpata, että sä et voi suorittaa 1,5 vuodessa vaan 1 kurssia. Tästä inspiroituneena mä sitten laitoin viestiä mun pomolle, että mä aloitan täyspäiväisesti opiskelemaan aikuislukiossa nyt syksyllä, että laitapa mulle vähemmän tunteja. Ja mä sain myös tällöin heinäkuussa 2023 ADHD-lääkkeet, jotka siis yksinkertaisesti mullisti mun opiskelut. Ja sitten kun mä aloitin siellä aikuislukiossa opiskelemaan täyspäiväisesti, niin mä kirjaimellisesti järkytyin siitä, miten hyvin mä suoriuduin siellä. 2023 joulukuussa mä päätin sitten hakea takas lähihoitajakouluun, koska mä en tiedä kuinka kauan lääkishaku kestää, joten mä halusin jonkun plan B, että jos mä en jaksa enää olla Burger Kingissä vuoropäällikkönä, niin mulla on joku koulutus,
mihin mä voin hakea töihin. Huhtikuussa 2024 mä aloitin lähihoitajakoulun vielä sitten tämän lukion yhteyteen. Ja mä kirjoitin mun ekat aineet syksyllä 2024. Mä kirjoitin biologian ja äidinkielen. Marras-joulukuun vaihteessa 2024 mä tiesin, että mä valmistun keväällä lähihoitajaksi, joten mä saan siitä hakukelpoisuuden. Ja mä en tosiaan halua korottaa äikkää ja mä en halua opiskella enää pitkään matikkaa, joten mä päätin, että mä haen pääasiallisesti pääsykokeella. Joten sitten mä aloin lukemaan pääsykokeisiin ja kävin viime keväänä mun ensimmäisissä pääsykokeissa. Joten me olemme nyt päässeet tähän vaiheeseen tätä mun hakutarinaa ja nyt mä istun tässä tekemässä teille tätä videosarjaa. Miten sitten tää mun ensimmäinen hakuvuosi meni? Tosiaan mä aloin silloin marras-joulukuun vaihteessa opiskelemaan pääsykokeisiin ja mun vanhemmat lupas ostaa mulle silloin MAFYn itseopiskelupaketin, joten aloin opiskelemaan MAFYn itseopiskelupaketilla. Ja opiskelut meni tosi hyvin johonkin, mut hiihtoloman alussa kävi sit silleen, että tuli ihan täys crashi. Mä en enää vaan pystynyt opiskelemaan. Ja tosiaan mulla oli tässä keväällä suunnitelmissa fysiikan ja kemian kirjoitukset ja työharkka. Ja työharkan oli tarkoitus loppua 2 viikkoa ennen pääsykokeita, joten mulla oli aika tiukka kevät. Mä sit sain opiskeltua silleen aina muutamana päivänä viikossa 1-2 fysiikkaa tai kemiaa, ja sit välillä mä yritin änkeä tai bilsaa sinne. Mutta mä jotenkin olin masentunut, väsynyt, uupunut, ja musta vaan tuntui siltä, että mä en oma itteni. Mä sit kuitenkin menin kirjoituksiin ja kirjoitukset meni todella hyvin. Siis mä itekin yllätyin, miten hyvin ne meni, koska silleen se lähtökohta, mistä mä lähdin, niin oli jotain siis aivan kamalaa. Mutta tässä vaiheessa mä voin oikeasti kiittää sydämeni pohjasta Espoon aikuislukion fysiikan, kemian ja biologian opettajia, koska siis ne on siis aitoja ammattilaisia. Ja etenkin muilta poisottamatta mun fysiikan opettaja. Siis jos teillä on ongelma fysiikan kanssa ja te asutte täällä Espoon alueella, menkää Espoon aikuislukion fysiikan opettajan fysiikan tunneille, koska hän vääntää sen asian teille rautalangasta niin ymmärrettävän muotoon, että ei ole enää ongelma. Ei oikeasti ole enää ongelma, koska siis tämä ihminen niin ihana. Mulla on ikävä mun opettajia, okei? Mulla sit alkoi siitä suoraan työharkka ja mä sain lyhennettyä sen 4 viikkoon, joka oli siis täydellistä. Joten mulla sit oli enemmän aikaa ennen pääsykokeita opiskella, mutta se työharkka oli ensinnäkin ihan superrankka. En saanut opiskeltua. Mulla ei pysynyt oikein mikään suunnitelma, mua ei oikein motivoinut ollenkaan opiskella ja jotenkin, siis koko kevät meni ihan plörinäksi. Mä tavallaan vaan luovutin koko pääsykokeen kanssa ja mun ei oikein huvittanut mennä sinne. Musta tuntuu, että mulla tuli vähän sellainen, että mä en ehdi käymään tätä koko mafyä ja mulla on näitä kertaustehtäviä niin paljon, että heitetään vaan koko työ roskikseen ja mennään vähän sekoilemaan sinne kokeeseen. Koska mä oon just se ihminen, että kun on annettu vertauskuvia, että jos sä kaadat vähän vettä pöydälle, niin ethän sä nyt herra jestas kaada sitä koko lasia siihen, vaan sä kuivaat sen vähän läikähtäneen veden siitä pöydältä. Niin mä oon se ihminen, joka on silleen, oho, se vesilasi vähän heilahti ja tossa on pöydällä vettä. Okei, no kaadetaan se koko lasi siihen pöydälle. Ja nyt päästään pääsykoepäivään 2025 ja pääsykokeeseen 2025. Se koehan oli 14:30-19 tai 19:30, mutta se alkoi tosi myöhään ja mä oon tosi aamuvirkku-ihminen, joten se, että se koe alkoi niin myöhään, oli jo itsessään huono asia. Mut mä muistan, mä heräsin aamulla tosi väsyneenä ja mulla oli ihan semmonen fiilis, että en jaksaisi mennä sinne pääsykokeeseen. Että mä en ole lukenut tarpeeksi, mua väsyttää. Kuitenkin sit jossain kohtaa päivää alkoi tulla sellainen adrenaliini, plus mä join muistaakseni 2 kuppia kahvia. Ja otin Elvan sen, joten siis mä menin sinne pääsykoepaikalle silleen, että mä olin silleen, okei, mä tuhoan sen kokeen, ja mä tärisin ne sykkeet oli 200, älkää tehkö perässä, älkää ottako Elvansia ja kofeiinia silleen niinku sekasin. Joo, okei. No pääsin sitten kokeeseen. Ja koe meni silleen yllättävän hyvin. Mä tiesin siinä vaiheessa, kun se koe loppui, että mä en tuu pääsee sisään. Mut mä olin rauhallinen koko koen ajan. Ja mä sain ihan hyvin tehtäviä tehtyä. Se, miksi mä tiesin, että mä en tuu pääsee sisään, niin mä jätin kemiasta useamman isomman tehtävän tekemättä. Mä myös vastasin tosi moneen monivalintaan, että jätä vastaamatta. Mun koetaktiikka oli tosiaan se, että mä tein ekana fysiikka-osion ja sen jälkeen biologia-kemia-osion. Ja muistaakseni mä scrollasin ekana sen biologia-kemia-osion läpi silloin, kun mä aloitin sen, mut sitten mä mun mielestä aloitin jotain, sit mä söin eväät ja sit mä vaan jatkoin. Fysiikka-osiossa mä etenin vaan ylhäältä alaspäin ja tein tehtäviä niin kauan, kunnes aika loppui. Fysiikassa mun heikkoudet oli selkeästi aalto-oppi sekä ydinfysiikka. Ja tää ydinfysiikka oli jo tiedossa, koska mun sääntö ylppäreihin mennessä oli se, että Iina, ihan sama mitä teet, niin älä tee ydinfysiikan tehtävää. Ja arvaa, kuka teki ydinfysiikan tehtävän.
arvatkaa menikö se väärin. Fysiikassa mulla jäi 16 kohtaa tekemättä, ja tekemättömällä kohdalla mä meinaan sitä, että mä vastaan esim. Monivalitaan jätän vastaamatta kysymykseen, tai mulla on yksi kokonainen tehtävä tekemättä. Joten toi on vähän ehkä silleen sekava, mutta 16 kohtaa tekemättä. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, että miten mä sain fysiikassa tehtyä kaikkia tehtäviä ja vältettyä miinuspisteitä, koska siis niitä ei tullut niinku melkein ollenkaan. Todella vähän verrattuna muihin aineisiin. Ja mun mielestä mä sain eniten pisteitä fysiikasta, mitä mä oon saanut niinku ikinä esim. Harkkakokeista. Joten se oli mun mielestä niin kuin todella vahva suoritus fysiikassa. Ja mä oon siitä tosi ylpeä. Ja siinä ehkä se ongelma oli se, että mulla ei ollut tarpeeksi laskurutiinia, eli mä en ollut tarpeeksi nopea. Sitten mennään biologia-asiaan. Biologia-osiossa mulla oli 17 vastaamatonta tehtävää, ja siellä mulla oli enemmän heikkouksia. Esimerkiksi mahalaukun seinämän solujen toiminta, allerginen reaktio, solujen energiatalous, nippelit, näköaisti ja yksilön kehitys. Yleisesti bilsassa se ongelma ehkä oli se, että mä en ollut kirjoitusten jälkeen enää oikeastaan opiskellut sitä, ja mä kuitenkin olin kirjoittanut syksyllä jo bilsan. Ja mitä mä olin tehnyt oli se, että mä vähän selasin ankikortteja, ja sit mä olin ehkä vähän tehnyt mafista jotain. Mut jotenkin mä vaan hylkäsin biologian kirjoitusten jälkeen, ei mua vaan huvittanut opiskella sitä. Se sitten sen takia näkyi siinä koesuorituksessa, koska mä en ollut tehnyt just mitään bilsan tehtäviä tai tällaisia oikeastaan ollenkaan. Ja siellä oli myös joitain asioita, mistä mä en ollut ikinä kuullutkaan. En siis oikeasti ikinä kuullutkaan. Sitten vielä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kemia. Kemiasta mulla oli 9 vastaamatonta tehtävää, joista oli mun mielestä ainakin 2 sellaista oikeasti isompaa tehtävää. Mulla oli siis jäänyt 2 6 pisteen tehtävää nollille, ja sitten mä olin saanut siitä ihan viimeisestä 17 pisteen tehtävästä 2 pistettä, koska mä en osannut vastata niihin ollenkaan. Joten kemiassa oli vähemmän niitä vastaamattomia monivalintoja ja enemmän niitä vastaamattomia isoja tehtäviä. Kemiassa mun haasteet oli sähkökemia ja tasapainolaskut, eli yleisesti kaikki laskut, missä oli näitä tasapainovakioita. Ne oli mulle henkilökohtaisesti tosi vaikeita ja on edelleen, koska niissä käy joku case, että mä aina sotken kaiken maailman konsentraatiota tällaiset. Lisäksi ne laskut, missä sun pitää nimetä vaikka ainemäärä tai massa x, ja y, ja sitten sun pitää yhtälöryhmällä laskea niitä, niin ne on myös tosi vaikeita. Ja mä olin myös aloittanut kemian opiskelun vasta syksyllä, joten kemiassa puuttui selkeästi osaamista ja semmoista laskurutiinia. Kuitenkin yleisesti mulla jäi tosi hyvä fiilis tästä pääsykokeesta, ja pääsykokeen ruusut oli tää rauhallisuus. Ilman rauhallisuutta niin en olisi tässä pisteessä. Toinen asia on perustiedonhallinta. Mä onnistuin keräämään hyvin pisteitä sellaisella vahvalla perusosaamisella. Kuitenkin silleen, vaikka ne tehtävät on soveltavia, niin niitä pisteitä saa myös sillä perusosaamisella siellä pääsykokeessa. Kolmas juttu on looginen eteneminen. Mä tein harkkakokeita, niin mä hypin tosi paljon tehtävästä toiseen, koska mä en joko 1 jaksanut keskittyä siihen tehtävään, tai 2 mulla ei ollut aikaa, ja sit mä vaan paniikissa hyvin tehtävästä toiseen. Mut nyt kun esimerkiksi fysiikassa mä huomasin, että aika loppuu, mä vaan olin silleen, että okei, keskity tähän tehtävään, laske niin pitkälle kuin ehdit, ja sitten se aika vaan loppuu. Ja 4. miinuspisteiden minimointi. Toki tämä vaikutti ehkä vähän siihen pistesaldoon, kun mä vastasin niin moneen tehtävään, että jätän vastaamatta kysymykseen. Kuitenkin tämä oli mun mielestä hyvä ratkaisu siinä, että ei tullut sit niin paljon miinuspisteitä. Sitten nämä risut, niin laskurutiinin puutos ja nopeus. Laskurutiini sen takia, että sieltä tuli ihan ihme virheitä, tai mä vaan en tavallaan osannut laskea jotain tehtävää sen takia, että mulla ei ollut tarpeeksi hyvää laskurutiinia lähteä pyörittelemään niitä kaavoja mahdollisimman nopeasti. Ja just nopeus, koska en mä olisi pystynyt laskemaan enempää fysiikan laskuja esimerkiksi. Mä olin vaan liian hidas, joten pitää kehittää laskurutiinia ja nopeutta. 3. on nippelitietopuutteet. Tää näkyi etenkin biologiassa, kun siellä oli asioita, mistä mä en ollut ikinä kuullutkaan. Siis joku oligosakkaridi. Niin kuin mikä olet? 4. asia? Joo, ehkä. Keskittyminen. Ja 5. on energiatasot. Tosiaan kokeen lopussa mun keskittyminen oli 0 ja mun energia oli 0, ja siis mun olisi tehnyt lähteä joku tuntia aikaisemmin sieltä kokeesta, mutta olin koko ajan, mutta se näkyi vahvasti siinä tekemisessä. Mä näin sen kemian pitkän tekstin ja on silleen, ei, mä en pysty. Tai kun mun piti pyörittää jotain kemian kaavaa ja niitä kaikkia arvoja ja tällaisia, niin mä olin vaan silleen, no way, ei kykene. Se ehkä siitä pääsykokeesta tälleen sanallisesti. Nyt varoitus kaikille, jotka ei halua kuulla mun pääsykoepisteitä. Skipatkaa tässä ruudulla näkyvään aikaan, jos et halua nähdä
pisteitä tai kuulla pisteitä, koska seuraavassa mä kerron mun pääsykokeen pisteet. Tästä viime kevään pääsykokeesta mä sain 119,6 kautta 270 pistettä ja miinuspisteitä tuli -7,4. Ja tästä sivulta te voitte nähdä nämä prosentuaaliset osuudet ja pisteerotukset niihin mun hakukohteisiin, mihin mä hain. Ja ennen kuin joku kysyy, että minkä takia tässä ei ole Kuopio tai Oulua, niin mä hain niihin kyllä, mutta ne ei ole mun ensisijaiset hakukohteet, koska mä en tiedä, että jos mä pääsen niihin, että ottaisinko mä paikkaa vastaan, koska ne on niin kaukana siitä, missä mä tällä hetkellä asun, ja mä en halua muuttaa Kuopioon tai Ouluun. Kuitenkin ainekohtaiset pisteet, biologiasta 48 kautta 90 pistettä ja -2,85 pistettä. Tosiaan, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin olen vähän pettynyt mun biologian pisteisiin, koska mä oon kuitenkin kirjoittanut L:n biologiasta, niin mä olisin ehkä olettanut itseltäni vähän enemmän, tai mä tiedän, että mä olisin pystynyt ainakin vähän enempää, mutta no can do, jos ei lue bilsaa kirjoitusten jälkeen. Kemiasta 39,7 kautta 90 pistettä ja miinuspisteitä tuli 3,8. Kemiasta olisin kans toivonut ehkä vähän enemmän pisteitä, mutta sitten taas ne mun osaamispuutteet oli sen verran isoja, että en mä tiedä, olisiko mä pystynyt mitenkään saamaan parempia pisteitä kemiasta. Fysiikan pisteet. Fysiikasta mä sain 32,25 kautta 90 pistettä ja miinuspisteitä tuli 0,75 pistettä. Ja tähän mä oon oikeesti tosi tyytyväinen. Mä muistan, että mä oon saanut harkkakokeesta jotain 15 pistettä fysiikasta, joten se, että mä sain nyt näinkin paljon pisteitä pääsykokeissa, niin on oikeasti sellainen, että voin taputtaa itseäni olkapäälle ja sanoa, että olen ylpeä itsestäni. Mutta se, että mä pääsen ensi vuonna kouluun, niin vaatii laskurutiinia ja lisää osaamista ja nopeutta. Oon ihan supertyytyväinen omiin pisteisiini. Tiedän, että en olisi tolla suorituksella niin pystynyt parempaan, tai silleen tolla hetkellä pystynyt parempaan, mutta tiedän, että musta kyllä lähtee poweria ja kykyä pystyä parempaan tulevaisuudessa. Ja tosiaan, miten mä kävin tämän pääsykokeen läpi, niin mä tein tällaiset laput. Tässä näkyy mun pisteet, miinuspisteet, kaupungit, mihin mä oon hakenut ja kuinka paljon mulla tavallaan on prosentuaalisesti niistä pisteistä, mitä mä olisin tarvinnut. Ja sitten tässä lukee myös, että paljon mulla olisi pitänyt olla vielä lisää pisteitä. Sitten mulla on ainekohtaiset pisteet, miinuspisteet ja tehtävät, mitkä on tekemättä, plusset ja miinukset ja sitten nämä haasteet, että mitkä mulle on ollut vaikeita asioita, niin mä oon vaan listannut ne tähän ranskalaisilla viivoilla. Ja sitten mä oon tehnyt joka aineesta omat tällaiset laput, missä mä oon tehtäväkohtaisesti käynyt läpi, paljon mä oon saanut mistäkin tehtävästä pisteitä, miinuspisteitä, mitkä siellä on ehkä ollut ne isoimmat ongelmat ja haasteet. Monta osaa mä niistä on tehnyt, jos mulla on vaikka ollut 10 monivalintaa, niin onko mä tehnyt vaikka 8 kautta 10 monivalintaa ja monta niistä sitten on mennyt vielä väärin. Ja näitä tosiaan on kaikista aineista. Tosiaan tolleen kävin mun pääsykokeen läpi ja tohon meni oikeasti yllättävän paljon aikaa. Ja mun suunnitelmissa olisi vielä ehkä lähitulevaisuudessa tehdä noi pääsykoetehtävät kokonaan uudestaan ajan kanssa. Ainakaan nyt heti mä en ole sitä tekemässä. Okei, mitä mä aion tehdä eri tavalla tämän vuoden haussa tai tämän hakuvuoden haussa? Ihan ensimmäisenä mä aion pitää mun oman elämän. Viime haussa mä jotenkin sivuutin ihan kaiken. Vaikka mä en opiskellut niin paljon, niin silti mä jotenkin varasin aina mun elämästä ajan sille, että mä opiskelen. Ja mä en tehnyt mitään. Vaikka mä en opiskellut, niin mä en tehnyt mitään, koska mun pitäisi opiskella. Mä en treenannut, mä en pitänyt huolta mun hyvinvoinnista. Mä en ehtinyt nähdä mun kavereita. Kun mä lepäsin, niin mä mietin vaan sitä, että mun pitäisi olla opiskelemassa. Ja siis mä olisin voinut esitellä itseni silleen, moi, mä olen Iina, mä haen lääkikseen ja mun elämän tehtävä on opiskella biologiaa, fysiikkaa ja kemiaa. Ja mulla ei ole aikaa tehdä mitään muuta. Joo, yes, moi. Joten mä aion tehdä tälle asialle muutoksen, koska siis tuo ei vaan tule toimimaan ihan oikeasti. Toinen juttu, panostus lepoon ja palautumiseen. Viime haussa, kun mä lepäsin, niin mä mietin vaan sitä, kuinka mun pitäisi olla opiskelemassa. Joten nyt mä aion hyvällä omalla tunnolla pitää lepopäiviä, pitää lomia, oikeasti levätä ja olla ajattelematta sitä, että mun pitäisi olla opiskelemassa. Se ei auta, että mä stressaan sitä, että mun pitäisi olla opiskelemassa. Ja mä yritän panostaa siihen, että mä saisin 8 tuntia yössä unta, mutta tällä hetkellä mä kärsin tietyllä tasolla uniongelmista, joten mun tavoite on saada mun uniongelmat hallintaan ja saada nukuttua tarpeeksi öisin, jotta mun jaksaminen pysyy oikeanlaisella tasolla. 3. En tee yksityiskohtaisia muistiinpanoja. Mä rakastan muistiinpanoja. Ja niihin menee ihan hirveästi aikaa, kun sä luet sen kappaleen, selkeä sä luet sen uudestaan yksityiskohtaisesti ja kirjoitat äänisit muistiinpanot. Tästä puuttuu vielä yksi fysiikan kansio, mutta siis tässä on mun kemian ja biologian muistiinpanot. Ja siis kun näitä on paljon, nämä on siis näin yksityiskohtaisia, että mä olen piirtänyt tänne siis solun ja tää on
lehden poikkileikkaus ja kaikkea tällaista. Onhan nää siis fansejä, en mä sitä kiellä. Se ei vaan ole hyödyllistä käyttää niin paljon aikaa, joten tässä haussa mä ajattelin hyödyntää enemmän mindmappeja ja kaikkia sellaisia vähän niin pikamuistiinpanoja enemmän kuin semmoista, että mä teen jokaisesta kappaleesta omat muistiinpanot. Ja tässä nyt toki se ero on vielä se, että mulla alkaa olla jo niin vahva pohja, että ei mun tarvitse tehdä mitään yksityiskohtaisia muistiinpanoja. Mun ei ole mitään järkeä kirjoittaa paperille, että hauki on kala, jos mä tiedän, että se hauki on kala. Joten varmasti teen jotain muistiinpanoja, mutta en mitään todella yksityiskohtaisia muistiinpanoja. 4. kohta. En käytä ylimääräistä aikaa suunnitteluun. Joo, käytän varmasti jonkun verran aikaa suunnitteluun, mutta en ylimääräistä aikaa. Tällä mä mennään sitä, että mä oon tehnyt tosi monta kertaa sen virheen, että mä käytän oikeasti tunteja siihen, että mä teen todella yksityiskohtaisen suunnitelman, mikä ei lopulta oikeasti toteudu. Ja se ei toteudu sen takia, että se suunnitelma on vaan jotenkin tosi kuormittava mulle. Elämäntilanteet muuttuu, ei vaan huvita opiskella tai jotain. Ja lopulta mä ylikuormitun vaan sen takia, että mulla on suunnitelma, mitä mä en pysty toteuttamaan ja ne asiat vaan kertyy ja kertyy ja kertyy. Mä en aio tehdä yksityiskohtaista suunnitelmaa, vaan mä teen todella suurpiirteisiä suunnitelmia, joten niihin ei myöskään mene hirveästi aikaa. 5. Mä en ota valmennuskurssia. Mä mietin tätä tosi pitkään, että otaks mä valmennuskurssia vai enkö mä ota. Mä näin Leikkitohtori-nimisellä Instagram-tilillä pohdintaa valmennuskursseista ja minkä takia hän ei ota valmennuskurssia. Ja tää sai mut miettimään itekin sitten sitä, että haluuks mä ottaa valmennuskurssia. Ne on kuitenkin tosi kalliita, että esimerkiksi Mafyn itseopiskelupaketti maksaa muistaakseni 650. Mä tosiaan opiskelin viime vuonna Mafylla ja siinä oli paljon hyviä puolia. Mä oon opiskellut Mafylla myös niin periaatteessa melkein kaikkiin kirjoituksiin paitsi enkun kirjoituksiin. Ja se on ollut siis tosi hyödyllinen. Siinä on se kertaustoiminta, siellä on kaikki materiaalit, siellä on tehtävät, siellä on mallivastaukset, siellä on niinku valmiiksi sulle suunniteltu pohja ja kaikki tällaiset. Se syy, minkä takia se ei ehkä ihan toiminut mulle, oli se, että ensinnäkin mua helposti alkoi stressaamaan se Mafyn käyrä. Toiseksi ne kertaustehtävät vaan kerty, jonka jälkeen mua ahdisti avata koko sovellusta, kun mä tiesin, että siellä on joku 50 kertaustehtävää ja mä jotenkin en pääse eteenpäin, koska niitä kertaustehtäviä vaan tulee. Ja toki niistä pääsee eroon vaan tekemällä, mutta jotenkin mä en päässyt eteenpäin siinä materiaalissa, kun mulla oli aina joku 20 kertaustehtävää. 3. juttu, mun mielestä se oli todella sekavaa, miten ne kaikki materiaalit oli siellä, koska mä tykkään siitä, että on vaikka niin kuin fysiikka 5, ja tässä on nämä aiheet, ja fysiikka 6, ja tässä on nämä aiheet, mutta siellä oli silleen, että ne kaikki kurssit oli tavallaan sekoitettu tälleen sekaisin sinne alustalle, ja siinä varmasti on joku visio. Mua se vaan jotenkin sekoitti. Nyt mä en enää pysy laskuissa mukana, joten unohdetaan laskut. Sitten kans musta tuntuu, että siellä ei ollut mulle sellaisia oikeanlaisia tehtäviä, joko ne tehtävät oli liian helppoja tai liian vaikeita. Siellä oli myös sellaisia tehtäviä, missä ei ollut mallivastauksia, joten musta tuntuu, että mä en niin kuin oppinut niistä mitään. Siellä on myös semmonen harvemmin kysytyt asiat, ja se on laitettu jonnekin ihan superpiiloon. Ja mä jotenkin en halua, että kukaan päättää mun puolesta, että mikä on tärkeää ja mikä ei. Koska tuolla pääsykokeessa oli paljon asioita, mistä mä en ole ikinä kuullutkaan, joten mä en halua, että on asioita, mitkä niin kuin ei ole muka tärkeitä. Siis tiivistettynä tähän oli tosi monia syitä. Ja musta tuntuu, että se päällimmäinen syy oli se, että Mafy todella paljon stressasi mua just niiden tehtävämäärien takia, kertaustehtävien takia ja sen takia, että se oli vaan sekava mun päässä, kun ne asiat ei ollut silleen järkevästi kurssi kerrallaan, vaan ne oli vaan hajautettu sinne ja sit silleen, että kun ne tehtävät oli joko ihan liian vaikeita tai sit ihan liian helppoja. Ja mä ymmärrän, minkä takia ihmiset ottaa valmennuskurssin ja mä ymmärrän, minkä takia ihmiset tykkää Mafysta. Sitten kun mä alan miettiä sellaista hintalaatusuhdetta, niin mä vaan tulin siihen lopputulemaan, että mä en ota valmennuskurssia. 6. ja viimeinen asia on opiskeluvalmentaja. Medicmentalin Henna otti muun yhteyttä joku muutama kuukausi sitten, pari kuukautta sitten. Tää oli siis mä kiinnostunut ilmaisesta puhelusta. Ja hän sitten soitti mulle ja keskusteltiin. Ja mulla oli tosi hyvä fiilis siitä, että okei, Henna voisi ehkä auttaa mua sellaisissa asioissa, mitkä mulla on hankalia. Mulle siis haasteita oli just esimerkiksi suunnitelmat, vaikeat tehtävät ja semmosien rutiinien löytäminen. Tai tavallaan opiskelurutiinien ja opiskelua tukevien rutiinien löytäminen. Varsinkin nyt, kun mulla on ollut vähän vaikeampaa henkilökohtaisessa elämässä. Joten päätin sitten lähteä Hennan opiskeluvalmennukseen ja tästä on ollut nyt jo tosi paljon hyötyä. Joten oli hyvä päätös. Tää ei tosiaan ole mikään mainos, eli maksan ihan itse opiskeluvalmennukseni ja en tee yhteistyötä Medicmentalin kanssa. Mutta tässä on ehkä tää, että mitä mä aion tehdä eri
tavalla tässä haussa, joten mennään oppimateriaaleihin, mitä mä aion käyttää. Tosiaan, nyt kun otan valmennuskurssia, niin mä oon ajatellut opiskella oppikirjoilla. Ja toki oppikirjojen lisäksi mä ajattelin tehdä vanhoja pääsykokeita, vanhoja YÖ-kokeita, ehkä jotain, en mä tiedä, farmasian pääsykokeita tai jotain, ja sieltä niitä tehtäviä, mutta pääosin opiskelen oppikirjoilla. Mulla on fysiikasta vippukirjasarjan jotain kirjoja digimateriaaleina ja sitten Studeon fysiikan ja kemian jotain digimateriaaleja, mutta mä en tiedä, tuuks mä hyödyntämään niitä. Ne siis on lukion takia mulla. Ja sitten mulla on Sanoma Proon BIOS-kirjasarja fyysisenä kirjasarjana ja sain niihin Sanoma Proolta sähköpostitse vastaukset. Mutta sen lisäksi mä käytän Sanoma Proon digimateriaaleja ja sieltä fysiikkakirjasarjaa, Iiris-kirjasarjaa ja mun piti sanoa, että kemiassa mulla on sidoskirjasarja, mutta I got distracted, joten piti lisätä tää tälleen jälkikäteen. Minkä takia mä otin tän Iiris-kirjasarjan, vaikka mulla on ne BIOSit fyysisenä kirjana, niin on se, että mä oon käynyt BIOS-kirjasarjan kirjat niin monta kertaa, ja Iiris-kirjasarjassa on ilmeisesti jotain muutakin tietoa, mitä BIOSissa ei välttämättä ole, joten haluan käydä sen kirjasarjan läpi ja saada vähän sellaista vaihtelua, vaikka mä olisin voinut ottaa myös ne BIOS-kirjat. Käytän siis pääosin Sanoma Proon digimateriaaleja. Ja sitten näistä Sanoma Proon digimateriaaleista, eli miksi just Sanoma Proon digimateriaalit? Miksi mä oon vaikka ottanut vipuja tai Studeoa tai jotain? Ihan ensimmäisenä, ne on todella edulliset. Mä laitan ne hinnat jonnekin tänne, mutta siis sä saat koko kirjasarjan plus kertauskirjan jollain 30-ish summalla, 30 euroa plus miinus. Kaikki Sanoma Proon digikirjat on tällaisessa Sanoma Pro-kampuksessa ja ne löytyy samasta paikasta. Sieltä digikirjoista, kun menee aloitussivun kautta, niin löytyy kaikki vastaukset. Tästä tulee semmonen miinus, että sun pitää lataa nämä kaikki vastaukset sun omalle koneelle. Tai muista avata se sivu aina, kun sä alat käymään jotain kappaletta, koska muuten sä joudut mennä aina sieltä aloitussivun kautta ja avaamaan sen vastauslehden. Ja se on välillä vähän turhauttavaa. Eli niin kuin Mafyssa, niin ne vastaukset ei usein tule sieltä, kun sä painaat niin kuin tehtävän valmiiksi. Mutta kuitenkin sieltä löytyy vastaukset. Sitten siellä on semmoinen ohjaamo, mistä näkyy, että mitä tehtäviä sä oot tehnyt. Kun sä teet sen tehtävän, niin sä pystyt itse arvioimaan sen, niin mun mielestä sen mukaan menee se, että onko se vihreä, punainen, oranssi vai mitä. Ja sieltä sä pystyt valita myös, että haluatko sä nähdä jonkun tietyn kappaleen vai sen koko kirjan tehtäväprosentit tai systeemit. Nämä teoriat on mun mielestä tosi selkeitä. Niissä on tosi paljon esimerkkejä. Niissä on sellaisia erilaisia testejä, missä voit testaa sun osaamista. Ja mä huomasin tänään, että esimerkiksi kemian kirjoissa on tällaisia pudotusvalikoita, missä on esimerkiksi muista, kertaa, huomaa. Tällaisia niin kuin huomioita tai asioita, mitä sun pitää vaikka kerrata aikaisemmista kirjoista, että sä voit ymmärtää tämän. Teorioiden ja esimerkkien lisäksi noista kirjasarjoista löytyy aina kappalekohtaiset käsitekortit. Noita mä en oo itse ainakaan hyödyntänyt, mutta voi olla, että biologiassa mä tuun jossain kohtaa hyödyntää noita, koska onhan toi kätevää, että sun ei tarvitse tehdä itse käsitekortteja. Ainakin fysiikassa ja kemiassa, ja uskon myös, että biologiassa on tosi laajasti tehtäviä. Siellä on usein niin perustehtäviä, ja sitten on soveltavia tehtäviä. Sitten muistaakseni kemiassa on ollut kaiken maailman digilisätehtäviä, ja usein niissä on myös aiheeseen liittyviä YÖ-tehtäviä, jotka on ollut mun mielestä tosi hyödyllisiä. Mutta tosiaan miinuksia tuossa Sanoma Pro-kampuksessa on se, että ei ehkä ole ihan pääsykoetta simuloivia tehtäviä. Ei ole kertaustoimintoa niin kuin Mafyssä, eli ei tule niitä kertaustehtäviä, mutta sitten toisaalta mulla se laskee stressitasoja, kun mä en näe aina jotain 50 kertaustehtävää samalla kun mä opiskelen. Ja sitten just se, että ne vastaukset on ehkä vähän hankalasti. Se ehkä oli kaikki, mitä mulla on sanottavaa noista materiaaleista, mitä mä käytän opiskelussa ja näistä Sanoma Pro digimateriaaleista, joten mennään mun suunnitelmaan. Aloitetaan ihan pohjasuunnitelmalla, eli miten mä aloitin nämä pääsykoeopiskelut ja miten mun olisi tarkoitus jatkaa. Tosiaan mä aloitin nyt syyskuussa muistaakseni pari viikkoa sitten fysiikalla ja kemialla ja aloitan ihan pienillä tunneilla. Mulla ei ole missään kohtaa tarkoitus nostaa tunteja mitenkään tosi korkeaksi, että tavoite olisi opiskella ehkä sellaista 2-4 tuntia per opiskelusessio, ehkä 3-4 tai 3-5 päivänä viikossa, koska mä tiedän sen, että mä en pysty pidempään keskittymään. Toi on mulle täysin sopiva määrä mun mielestä. Fysiikassa ja kemiassa mä teen silleen, että mä otan jonkun mulle haastavamman kurssin ja sitten mä käyn niitä alkupään helppoja kursseja samaan aikaan läpi. Et sitten kun mä haluan jotain vaikeampaa, niin mä voin haastaa itteni siellä haastavammassa päässä ja kun mä haluan jotain helpompaa, niin mä voin tehdä niitä mulle helppoja asioita. Koska näin mä vältyn siltä, että mä en prokrastinoi niin paljon. Biologia olisi sitten tarkoitus ottaa mukaan ehkä marras-joulukuussa, koska biologiassa on ainoastaan sitä muistamista, että pitää muistaa niitä nippeleitä, mutta mulla ei ole ollut
ollut niissä biologian aiheissa ymmärtämisongelmaa. Eli siis mun pitää vaan muistaa niitä asioita, joten biologian mä uskallan aloittaa vähän myöhemmin. Sitten mennään päivittäisen opiskelusuunnitelmaan. Ja joo, päivittäiseen, ei viikoittaiseen, ei kuukausittaiseen, päivittäiseen. Mä ajattelin aluksi, että mä teen sellaisia, että mä käyn vaikka kirjan 4 marraskuun loppuun mennessä. Mutta sitten tuli siihen lopputulemaan, että kun mä menen niin paljon fiiliksellä, niin siinä ei ole mitään järkeä. Mä myös kokeilin kaiken maailman viikkosuunnitelmia ja tällaisia viime haussa. Sekään ei toimi. Mä oon niin fiiliksellä menevä ihminen. Mulle toimii parhaiten se, että mä päivän alussa katson, että mitä mä opiskelen. Joka aamu ennen kuin mä alan opiskelemaan, mä kirjoitan opintopäiväkirjaa. Ja tää ei meinaa sitä, että mä kirjoitan päiväkirjaa, vaan tän idea on se, tässä ihan ensimmäisessä kohdassa mä kirjoitan mun päivän tavoitteet. Eli mitä mä haluan oppia tänään, tai mitä mä haluan käydä tänään. Nyt näissä on ollut vaan käy kappale 7, tai aloita kappale 6, tai saa valmiiksi kappale 7. Tässä on nämä mun tavoitteet, että mitä mä haluan tehdä tänään. Mihin mulla on energiaa tänään, ja mitä mun tulee tehdä tänään, jotta tää päivä on onnistunut. Idea ei ole luetella hirveätä määrää tehtäviä ja hirveän isoja tavoitteita, vaan ihan sellaiset matalat tavoitteet, mitkä sun on mahdollista suorittaa sen päivän aikana. Ja jos sä pystyt tehdä enemmän, niin hyvä, voit taputtaa itsesi olalle. Ja sitten päästään kertaustehtäviin. Nimittäin aina kun mulla menee joku tehtävä väärin, niin mä kirjoitan tähän, että mistä kirjasta se on ja aine. Eli esimerkiksi FY5, kappale 6, itsearviointitehtävä. Mikä siinä on väärin? Jakson ajan kaava oli unohtunut, eli tää T on yhtä suuri kuin 2pi, 4 juuri M jaettuna koolla. Sitten kun mä palaan siihen tehtävään ja haluan kerrata sen, sitten mulla on täällä se, että mikä siinä on mennyt väärin. Tää on toiminut ihan superhyvin. Nyt mulla ei enää ole sellaista aloittamisen vaikeutta, semmoista ongelmaa, että mitä mä lähden opiskelemaan, ja mun ei huvittaisi nyt yhtään opiskella mitä mä oon suunnitellut joskus viime viikolla, tai mitään tällaista, koska mä mietin siinä hetkessä, että mitä mä opiskelen. Tai aamulla, en siinä hetkessä. Just se idea on se, että siinä hetkessä ei mietitä yhtään mitään, vaan silloin aamulla, ennen kuin sä alat opiskelemaan, niin sä teet tämän listan ja alat toteuttamaan sitä listaa. Lisäksi ei käy sitä, että sulla on kasa kertaustehtäviä ja sulla ei mitään hajua, mikä niissä on mennyt väärin. Koska sulla lukee ne kaikki niinku tässä. Tää siis tuli Medic Mentalin Hennalta, tää koko opintopäiväkirja-idea, ja tää on toiminut mulla todella hyvin. Tolleen kun sulla on monta erillistä kirjaa, niin sun on vaikea pitää kirjaa siitä, mitä sä osaat, mitkä sun tavallaan haasteet on, siihen auttaa toi opintopäiväkirja, mutta että mitä sulla on kertauksessa, milloin sä oot viimeksi käynyt jonkun kappaleen, ootko sä silloin osannut sen vai etkö osannut. Joten mä taklasin tämän probleeman tällaisella Study Tracker Sheetsillä. Mennään katsomaan tätä Study Tracker Sheetsia. Tosiaan mulla on kaikista fysiikka, kemia, biologia, niin tällaiset sheetsit. Näissä tosiaan on aina kirja, esimerkiksi fysiikka 1. Sen jälkeen siinä alla on kappaleet. Seuraava tällainen lokero on status, ja tässä on not started, eli jos mä en ole vaan siis aloittanut sitä kappaletta, niin mä laitan sen not started. Sitten seuraava on needs revision. Jos se on ollut mulle tosi vaikea aihe ja mun pitää palata siihen melkein välittömästi, siellä on paljon kertaustehtäviä ja mä oon vaan hakannut päätä seinään sen aiheenkaan, niin silloin siellä laitetaan ne needs revision. Good on sellainen, että siellä on kertaustehtäviä, mutta se ei ole ollut mitenkään erityisen vaikea, tai se on ollut mulle tosi helppo, mutta siellä tosiaan on niitä kertaustehtäviä, niin silloin siinä lukee good. Ja done on silleen, että tää on osattu todella hyvin, ei välttämättä tarvitse palata, mutta varmasti jossain kohtaa siis palaan näihinkin. Varsinkin jos sellaisia, jotka on vähän niinku sillä rajalla. Seuraavaksi on last revision, johon mä laitan tavallaan sen, että milloin mä oon viimeksi kerrannut sen, että vaikka kun mä oon täällä käynyt fysiikan vitoskurssiin, niin näissä kaikissa on kerrottavia tehtäviä. Ja sitten tässä lukee nämä päivämäärät, että milloin mä oon käynyt ne viimeksi. Sitten täällä on notes. Mulla esimerkiksi lukee tässä, että 3 syventävää tehtävää voi tehdä, jos huvittaa. Mä en ole vielä ihan päättänyt, mihin mä käytän tätä notes-osiota, mutta ainakin mä oon käyttänyt tätä tällaisia, että jos mulla on jotain syventäviä tehtäviä, mitä mä en ole tehnyt, tai jotain vaikka YOP-tehtäviä, mitä mä en ole tehnyt sieltä, niin sitten mä saatan kirjoittaa sen tähän. Mutta varmasti tuun käyttää tätä myös muuhun tarkoitukseen, mutta mä halusin vaan tällaisen vapaan kirjoitustilan. Täällä on tää mun tehtävätrackeri, ja tää toimii siis silleen, että mulla on täällä jaettu tehtävät basic ja advanced. Eli perustehtävät ja sitten tällaiset niin kuin advanced, eli vaikeammat ja syventävät tehtävät. Nää ei mene ihan täysin niiden kirjan tehtävien numeroinnin mukaisesti, mutta mä tiedän, miten on jaettu mun päässä, joten tää ei ole tuottanut mulle ainakaan
toistaiseksi mitään haastetta. Näissä on tosiaan pudotusvalikot, missä on empty, revision, okay, done, skip ja viiva. Revision sille, että mä en ole ymmärtänyt ollenkaan, tai se niin kun on mennyt todella väärin. Okay, siellä on joku huolimattomuusvirhe, pieni ajatusvirhe tai jotain. Done, olen osannut hyvin. Skip, en tee ollenkaan. Usein alkupäässä on jotain todella helppoja tehtäviä tai sellaisia, mitkä ei hyödytä mä ollenkaan, niin mä vaan skippaan ne suosiolla. Ja sitten viiva vaan meinaa sitä, että kun täällä on 1–14 näitä lokeroita kaikkialla, niin mä laitan tänne vaan viivan, jos sitä tehtävää ei vaan ole olemassa, niin kun ei ole niin monta tehtävää, niin silloin mä heitän sinne viivan. Ja nää sit toimii silleen, että kun mä laitan täältä vaikka done, niin ne näkyy täällä tasks completed osissa prosenttien nousuna. Ja sitten täällä on revision, niin täällä näkyy vaikka, että kappaleessa 8 on 5 kertaustehtävää. Tälleen mä pystyn katsomaan vähän sitä, että onko mulla kertauksessa tehtäviä, ja täällä tää funktio on laitettu silleen, että se laskee kaikki, missä lukee revision tai okay. En oo tehnyt tätä vielä kokonaan valmiiksi. Tää biologian taulukko on ihan tyhjä. Tää on nyt jo osoittautunut todella hyväksi systeemiksi. Mutta tälleen olen tosiaan taklannut kirjoilla opiskelun ja sen organisoinnin. Mä oon tässä 2–3 viikkoa nyt opiskellut jo pääsykokeisiin todella pienillä tunneilla ja todella vähän, mutta on kuitenkin käynyt muutamia kappaleita tässä läpi, joten ajattelin vähän kertoa, että miten mä käyn nämä kappaleet läpi. Tosiaan en tee yksityiskohtaisia tai kappalekohtaisia muistiinpanoja, mutta mä teen jokaisesta kirjasta yhden A4 kokoiset muistiinpanot. Jos mulla on joku yksittäinen asia, mikä on mulle uusi tai mitä mä en ole muistanut, niin mä saatan kirjoittaa sen ylös. Esimerkiksi tässä resonanssissa värähtelijä luovuttaa energiaa toisen värähtelijän ominaistaajuudella. Sitten mun on esimerkiksi vaikea muistaa, että mekaanisessa aaltoliikkeessä nopeus on vakio homogeenisessa aineessa, että mä kirjoitin sen ylös tänne muistiinpanoihin. Joten ihan tällaisia yksittäisiä, mutta esimerkiksi tässä ei ole edes puolikasta sivua muistiinpanoja. Tässä on 3 vai 4 kappaleen muistiinpanot nytten. En käytä siihen mitenkään aikaa, vaan kun mä vaikka käyn kappaletta läpi tai teen tehtäviä, niin jos siellä tulee jotain asioita, mitkä on mulle hankalia, niin mä kirjoitan ne ylös. Kun mä aloitan kappaleen, niin mä aloitan selaamalla kappaleen läpi. Tää on kyllä niin yksinkertainen asia, että mä en edes tiedä, miksi mä selitän tätä silleen, kun mä olisin joku genius. Mä tosiaan luen sen kappaleen nopeasti läpi. Enemmän silleen silmäilen, kun tosi yksityiskohtaisesti huomioiden jokaisen pikku nippeliasian. Mä teen ne kaikki harjoitustestit tai testaa osaamistestit. Luen sieltä niitä pudotusvalikkoja. Joskus teen niitä esimerkkejä tai katon läpi niitä esimerkkejä. Ja siellä on myös kaikkia hauskoja videoita, mitä mä joskus kattelen. Sen jälkeen mä siirryn yksinkertaisesti tehtäviin ja alan tekemään niitä tehtäviä. Jonkun verran mä skippailen tehtäviä, varsinkin kun siellä on jotain sellaisia ihme simulaatiosysteemeitä, jotain kokeellisia tehtäviä. Sitten jotain todella yksinkertaisia, mihin mun ei mitään järkeä käyttää aikaa. Että joo, yhdistä 2 suuretta. Ja sitten jossain kohtaa mä kertaan. Mä en ole vielä päättänyt, että mikä se aikaväli on, millä mä kertaan. Mut musta tuntuu, että mä menen vähän silleen fiiliksen mukaan tässäkin. Tässä on ehkä tällaisia mun suunnitelmia, mitä materiaaleja mä käytän ja kaikkea tällaista. Ja nyt mä ajattelin vielä käydä vähän nopeasti läpi, että miten mun opiskelut on alkanut. Mä tosiaan oltiin 2–3 viikkoa sitten opiskelemaan pääsykokeisiin ja mulla tosiaan on huomenna viimeiset kirjoitukset vielä. Kirjoitan lyhyen matikan. Ja opiskelut on muuten alkanut ihan hyvin ja on sellainen hyvä fiilis, että tästä se nyt lähtee, mutta samalla on ehkä vähän motivaatio hukassa tai semmonen vielä sellainen pääsykoeopiskelufiilis hukassa. Mut musta tuntuu, että se pikkuhiljaa alkaa tulee sieltä. Mulla on nyt ollut muistaakseni 3 puhelua Hennan kanssa, vaikka ehkä 2 puhelua Hennan kanssa. Ne on mennyt todella hyvin. Mä oon saanut Hennalta tosi paljon hyviä vinkkejä, esimerkiksi toi opintopäiväkirja. Mä oon käynyt nyt lähes kaikkina aamuina kylmässä suihkussa, joka on herättänyt hyvin. Hennalta on saanut sellaisia opiskelua tukevia rutiineita ja systeemeitä, jotka on auttanut mua siinä opiskelussa. Joten Hennasta on ollut erittäin paljon hyötyä. Jotenkin, vaikka mä en ole ihan hirveästi vielä opiskellut ja laskenut tai mitään muuta vastaavaa, niin on tosi ihanaa huomata, että ne vaikeatkin tehtävät menee suht vaivattomasti. Mulla paistaa aurinko melkein suoraan silmään. Vaikeatkin tehtävät menee suht vaivattomasti, joten se on kans tosi ihanaa. Mutta tosiaan opiskelut on alkanut hyvin, vähän tahmeesti, mutta kyllä tää tästä. Mulla on onneksi paljon aikaa, mulla on onneksi hyvä pohja. Mä tarvitsen vaan laskurutiinia ja melkein that's it. Vähän pitää hakata päätä seinään ydinfysiikan kanssa ja varmaan ja joidenkin pH-laskujen kanssa, mutta muuten all good. Mulla tosiaan on tän Hennan eli mun opiskeluvalmentajan puhelu 6 minuutin päästä, joten ehkä mä alan nyt lopettelemaan tän videon. Mä toivon, että tästä tuli vähän selkeämpi kuin siitä ensimmäisestä kerrasta, kun mä kuvasin tän videon, koska siis siitä tuli niin katastrofi oikeasti. Mutta toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta, toivottavasti te tykkäsitte tästä sarjaideasta. Jos teillä on jotain toiveita, mitä haluatte nähdä tällä sarjalla tai jotain muuta vastaavaa, niin laittakaa tonne alas tai mulle Instagram-direktissä Iina Fredrika ja seuratkaa mua ihmeessä Instagramissa, jos teitä kiinnostaa muutenkin mun arki- ja hakusysteemit ja kaikkea tällaista, koska sinne mä päivittelen ehkä vähän useammin kuin tänne YouTuben puolelle. Mut joo,
tää on nyt tässä. Toivottavasti saitte jotain selkoa. Me nähdään seuraavassa videossa. Se ois moikka! Sitten siivotaan my French. Because I made a mess. Nyt on kyllä mummo olo.